Tupakan torjunnan kansainvälinen puitesopimus neuvoteltiin Genevessä 2000-luvun alussa. Olin itse silloin siellä WHO:n palveluksessa ja seurasin neuvotteluja. Tällä ainutlaatuisella kansainvälisen oikeuden sopimuksella on ollut suuri vaikutus siihen, että tupakointi on maailmanlaajuisesti kääntynyt laskuun. Tämän saatoin vahvistaa, kun noin 10 vuotta sitten olin puheenjohtajana kansainvälisessä asiantuntijaryhmässä, joka eri puolilla maailmaa eri maissa haastatteli alan ihmisiä. Kun kehitysmaiden edustajat eri maista osallistuivat aikoinaan Genevessä neuvotteluihin sopimuksista ja sen artikloista, he myöhemmin valmistelivat sitten kotimaissaan tupakkalait tältä pohjalta, ja se oli silloin siellä aivan uutta. Taas länsimaissa, kuten meillä, oli jo silloin aika hyvät tupakkalait, mutta kun vuosien kuluessa olemme parantaneet meidän lakeja, olemme saaneet sopimuksesta ja sen artikloista hyvän pohjan. On tärkeää muistaa, että tämä puitesopimus, kun eduskunta on sen ratifioinut, niin se on Suomen lakia ja sanoo muun muassa, että alan teollisuus ja kauppa eivät saa vaikuttaa tupakkalain valmisteluihin.